Se on hienoa, jos rakennukseen löydetään myös joku tarinan ulottuvuus, koska se syventää ja se avaa kävijöille ja ihmisille sen rakennuksen niin kuin sisällön. Tämä näkyy luonnospiirustuksissa. Tämä näytti niin kuin linnulta, vesilinnulta, ja vieläkin tämä näyttää, jos tämä ilmasta katsotaan, niin tämä näyttää niin kuin vesilinnulta, jonka kaula on tässä kärjessä ja se katsoo niin kuin taakseen ja silloin tuossa semmoinen vapaamuotoinen myssy tuossa tien puolella, niin se on vähän niin kuin tuommoinen jalka. Et se näyttää vähän niin kuin, että se raapii selkäänsä. Et sillä on pikkasen tämmöinen hahmo. Ja sitten kun tuolla katolla on vielä järjestyksessä tämmöisiä aurinkopaneelitelineitä ja muuta, niin se näyttää noin kuin ylempään katsoo, niin siipiään sukivalta linnulta hiukan. Me joudumme sen jälkeen supistamaan näitä suunnitelmia. Me joudumme lyhentämään joutsenen kaulaa ja myöskin tämä ehkä ei ole aivan niin sulavalinjainen kuin joutsenen vartalo, että tästä tuli sitten tämmöinen suomalainen, vähän lyhytkaulaisempi ja hieman pulskempi vesilintusotka. Tämän rakennukseen niin kuin liittyy siis sellainen aika voimakas semmoinen niin kuin suojan ajatus. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole semmoinen niin kuin julkisen rakennuksen avoin tila, kun tänne taloon tullaan, niin tulla suureen halliin, vaan tullaan mieluummin niin kuin hyvin pieni mittakaava sen hyvin pieneen tilaan. Tullaan niin kuin suojaan, näiden puuelementtien suojaan, ja vasta sitten, kun on liput ostettu, mennään näyttelytilaan, jossa sitten tämä avaruus vasta aukeaa.